Hyvää päivää munkin puolesta. Mä oon Antti Väisänen STM:n arviointiyksiköstä ja mukana tässä sote-valmistelussa erityisesti tämän rahoituksen näkökulmasta. Ja tämä rahoitusteema on tässä mulla keskeisenä tämän päivän esityksessä. Eli olisi tarkoitus, että käydä läpi vähän tätä rahoitusjärjestelmää, minkälaista muutosta siellä on nyt tapahtumassa, kun siirrytään kuntien järjestämisvastuusta maakuntien järjestämisvastuulle. Ja toinen teema, mitä tässä on tarkoitus käydä läpi, on tämmöinen kustannuskartoitus, kustannusselvitys, mitä me ollaan STM:ssä nyt tehty. Ja siihen liittyen niin toi edellinen Pohjois-Pohjanmaan esimerkki niin oikeastaan kuvasi jo aika hyvin, että minkä tyyppistä tässä voidaan hakea, ja heillä näytti olevan jo menty aika pitkällekin siinä että tämä mun esimerkkilaskelma, mitä kohta näytän, niin se on aika paljon karkeammalla tasolla, ja siinä on tarkasteltu valtakunnallisia lukuja, mitä on tällä hetkellä saatavilla tilastoista ja selvityksistä. Mutta tosiaan niin mä ajattelin nyt käydä tätä rahoitusjärjestelmää, koska tässä on tulossa tosiaan isoja muutoksia, ja että saisitte vähän kuvaa siitä, että miten se maakuntien rahoitus jatkossa muodostuu. Kuten todettua, niin järjestämisvastuu siirtyy kunnilta maakunnille sote-palvelujen osalta, ja tämä tarkoittaa silloin samalla myös sitä, että kun kuntien rahoitusjärjestelmä tulee muuttumaan. Kuntien peruspalvelujen valtionosuusjärjestelmä on tällä hetkellä kanavoinut rahoitusta kunnille. Lisäksi kunnilla on ollut verotusoikeus, mistä on tullut suuri osa rahoituksesta, ja sitten kunnat on kerännyt asiakasmaksuja, mistä on katettu osa kustannuksista. No, nämä kaikki elementit on tässä nyt sitten työn alla. Erityisesti verotusjärjestelmän uudistus, kuntien veropohjasta vähennetään sitä sotea vastaava osuus, ja valtionosuusjärjestelmä uudistetaan siinä samalla. Sitten luodaan uudenlainen maakuntien rahoitusjärjestelmä, ja tätä sosiaali- ja terveydenhuollon monikanavaista rahoitusta ollaan yksinkertaistamassa. Samalla myös tämän vuoden aikana niin valmistellaan asiakasmaksulainsäädännön uudistusta. No, tästä maakuntien rahoituksesta. Tosiaan niin jatkossa niin valtio vastaa maakuntien rahoituksesta. Maakunnille ei ole tulossa verotusoikeutta. Sitä tosin on linjattu, että sitä selvitetään jatkossa vielä erikseen. Sen lisäksi maakunnat kerää jatkossa niitä asiakasmaksuja, millä voidaan kattaa sitten osa tästä rahoitustarpeesta. No, se, mikä on merkittävää tässä maakunnille tulevassa rahoituksessa, on se, että se rahoitus on laskennallista ja se on yleiskatteellista. Eli maakunnat saa ison potin rahaa, jonka he voi oman itsehallintonsa puitteissa kohdentaa sitten eri toiminnoille. Eli siellä on käytännössä koko sote-sektori ja myös joitain muita tehtäviä, jotka kuuluu tämän yleiskatteellisen rahoituksen alle. Ja soten osalta niin tämä rahoitus tulee perustumaan erityisesti maakunnalliseen palvelutarpeeseen. Tässä on taustalla THL:n kehittämä tarveperusteisuus, tarvekriteeri, mitä hyödynnetään sen rahoituksen arvioinnissa. Ja tuossa olikin jo Pohjois-Pohjanmaan esityksessä viittaus tähän 3 miljardin säästötavoitteeseen. Se on tosiaan asetettu tiukka säästötavoite, tai tässä tapauksessa tarkemmin ottaen kustannusten kasvun hillinnän tavoite. Eli pyritään muuttamaan sitä kustannusten kasvun kasvukäyrää, mikä tällä hetkellä niin on aika jyrkästi osoittaa ylöspäin. Ja tavoitteena on, että sitä kautta saataisiin vähennettyä kustannuksia 3 miljardilla 2020-luvun loppuun mennessä koko valtakunnan tasolla. Ja tämä rahoitus,
rahoitusmalli on rakennettu niin, että se huomioi osaltaan tämän 3 miljardin säästötavoitteen. Eli jatkossa maakuntien rahoitus ei automaattisesti seuraa kustannusten kasvua, vaan se on sidottu tämmöiseen uuteen maakuntaindeksiin, ja jonka kautta päästään tähän tavoiteltuun 3 miljardiin. Toki tässä on sitten elementtinä tämä vahva valtiollinen ohjausprosessi ja nämä maakuntakohtaiset arviot ja neuvottelut, mitä vuosittain sitten tehdään ja arvioidaan sitä rahoituksen riittävyyttä suhteessa siihen palvelujen järjestämiseen. Jos katsotaan vähän lukujen muodossa, niin tosiaan sote-sektori osuus on noin 17 miljardia siitä maakuntien rahoituksesta, ja pelastustoimi tulee siihen päälle, niin on noin 400 miljoonaa euroa. Sitten lisäksi sinne maakunnille on tulossa kasvupalveluita ja ympäristöterveydenhuoltoa ja muuta noin 1 miljardin euron osuudella. Eli tästä muodostuu noin 18,4 miljardin euron kokonaisuus. Ja tämä osuus on nimenomaan sitä laskennallista ja yleiskatteellista rahoitusta. Lisäksi on tulossa erillisrahoitusta maakunnille arvion mukaan noin 2,9 miljardia euroa, mutta ne on etukäteen kohdennettua, niin sanottua korvamerkittyä toimia. Siellä on tämmöistä läpivirtausrahaa muun muassa maataloustukiin. Toivottavasti nämä prosentit näkyy. Niin kuin tuossa aiemmin jo totesin, niin tästä yleiskatteellisesta rahoituksesta niin valtaosa tulee perustumaan tarpeeseen, eli väestön ikärakenteeseen, sairastavuuteen ja sosioekonomisiin tekijöihin. Lähes 86% rahoituksesta. Tässä nimenomaan nyt tämä laskennallinen soten osuus siitä kokonaisuudesta. Ja lisäksi siellä huomioidaan maakuntien asukastiheys, vieraskielisen väestön osuus, kaksikielisyys ja pienellä painolla saaristoisuus. Näiden lisäksi siellä on myös hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen tähtäävä elementti pienellä painolla. Siitä käytiin valmistelujen aikana keskustelua tästä hytepalikasta, että minkä kokoisella painolla se sinne tulisi ja minkälainen siitä muodostuisi. Siitä keskusteltiin tosiaan, että voisiko se olla suuremmalla painolla vai miten sen kanssa toimittiin, niin tämä on nyt lähtökohtaisesti se on kohtalaisen pienellä tässä, ja kun se on tämmöinen uudenlainen elementti tässä näin, niin sitten jatkossa arvioidaan, että kuinka hyvin se lähtee toimimaan ja minkälaiset kannustinvaikutukset sillä saadaan sitten aikaiseksi. Tässä vielä prosenttiosuudet, jos huomioidaan ne muut maakunnan yleiskatteellisen rahoituksen puitteissa määräytyvät tehtävät. Mä en ehkä nyt näihin prosentteihin enää mene. Kuten totesin, niin se oli se miljardin osuus, mikä tulee tuohon päälle, niin nämä vähän muuttuu nämä prosentit. No sitten tässä on esimerkki arviolaskelma siitä, että mitä tämä valinnanvapausesitys tulee tarkoittamaan. Meillä on Virva Juurikkala iltapäivällä käsittääkseni käsittelee enemmän tätä valinnanvapausmallia, niin pääsette sitten syvemmälle siihen. Mutta tosiaan tämä noin 18,5 miljardin sote-potti, tässä nyt siis huomioitu myös asiakasmaksut tuon valtion rahoituksen lisäksi, niin 18,5 miljardin sote-potti jakaantuu maakunnan liikelaitoksiin, joista osa toiminnasta on maakunnan omaa tuotantoa, ja osa palveluista järjestetään niin sanotulla asiakasseteleillä ja osa henkilökohtaisella budjetilla. Maakunnan liikelaitosten osuus on arvioitu olevan noin 16,1 miljardia euroa siitä kokonaisuudesta.
ja sen alla asiakasseteleillä noin 2 miljardia ja henkilökohtaisen budjetin alla noin 1,4 miljardia euroa. Suoran valinnan palveluissa on arvioitu olevan noin 2,4 miljardia euroa. No näissä nyt sitten merkittävänä on tosiaan arvioita nykytilanteen pohjalta, niin tässä on paljon liikkuvia osia. Maakunta voi omalla toiminnallaan vaikuttaa, minkä kokoiseksi nämä osuudet tulee muodostumaan. Toisaalta sitten yritykset, jotka hakeutuu palvelun tuottajiksi, niin on toki vaikuttaa siihen, että kuinka paljon sitä palvelutarjontaa tulee olemaan, ja loppuviimein asiakkaat, jotka tekee niitä omia ratkaisujaan sitten, että mistä niitä palveluita lähtevät hakemaan, niin vaikuttaa siihen, minkä kokoisiksi nämä eri palikat tulee jatkossa muodostumaan. Mutta tässä voidaan arvioida sitä pohjaa myös niin kuin nyt sitten LAPE-palveluiden kannalta, että mihin noihin kokonaisuuksiin LAPE-palvelut tulee sitten jatkossa kohdentumaan. Tässä oikeastaan nyt lyhykäisyydessään tämä niin kuin rahoituskuvio ja miten tämä tulee jatkossa näyttäytymään valinnanvapauden osalta. Valinnanvapaushan on nyt tällä hetkellä lausuntokierroksella ja sitä sitten täsmennetään mahdollisesti lausuntopalautteen perusteella. No sitten tästä kustannuskartoituksesta, mitä me ministeriössä ollaan tehty tämän LAPE-hankkeen pohjalle. Täytyy tosiaan sanoa, että tuossa oli aiemmin tuo Pohjois-Pohjanmaan esitys, niin oli todella mielenkiintoista kuulla, että kuinka pitkälle heillä oltiin päästy jo tässä arvioinnissa. Meillä niitä on aika karkealla tasolla vielä toistaiseksi ollut tämä arviointi ja lähdetty liikkeelle julkisesti saatavilla olevista tilastolähteistä. Osin käytetty pohjana myös erilaisia tutkimuksia ja selvityksiä. Ja mikä tässä niin kuin, valtakunnan tasolla niin ensimmäisenä niin selviää, kun lähtee penkomaan tätä asiaa, että mistä saataisiin muodostettua LAPE-palveluiden kustannukset, hahmoteltua sitä kokonaisuutta, niin se on laaja ja pirstaloitunut se tietopohja, jos lähdetään miettimään sitä kustannuspohjaa. Tarvitaan paljon erilaisia tietolähteitä, mistä niitä lähdetään selvittämään. Tosiaan ei niin kuin tilastoista ei suoraan saa läheskään kaikkea, että sitten joudutaan omaa arvioita tekemään tai muulla tavalla sitten selvittelemään. Näitä LAPE-palveluita löytyy toki täällä kuntien sote-palvelupuolella, mutta sitten on myös toki näitä SV-korvattuja palveluita, täysin yksityisesti käytettyjä vakuutuspohjaisia palveluita ja sitten etuuksia. Me on nyt tässä keskitytty lähinnä näihin julkisesti rahoitettuihin palveluihin. No, kuten tuossa aikaisemminkin jo mainitsin, tämä monikanavaisen rahoituksen purkaminen tulee sitten jatkossa vaikuttamaan tähän SV-korvaukseen. Se on tällä hetkellä valmistelussa, minkälainen siitä tulee sitten loppuviimein muodostumaan, niin se varmaan osaltaan vaikuttaa myös sitten näihin palveluihin tai palvelukokonaisuuteen ja tähän kustannusarvioon. No, lyhykäisyydessään näitä tietolähteitä, mitä on käytetty, niin pohjana tässä on tietysti Tilastokeskuksen kuntataloustilasto, mutta ne, jotka teistä sitä tuntee, niin se on tosi karkealla tasolla ja sieltä ei tämmöistä niin kuin ikäryhmäkohtaista erottelua päästä tekemään, mutta toisaalta sieltä saadaan sitten nämä kokonaisluvut, mihin voidaan sitten peilata ja arvioida myös tätä LAPE-kokonaisuutta. No, THL:n puolelta on sitten erilaisia useita tietolähteitä, mitä tässä voidaan hyödyntää erityisesti niin asiakasmääristä ja käyntimääristä ja vastaavista.
Ja THL tuottaa tämmöistä ikä- ja sukupuolikohtaista terveysmenoraportointia. Raportointia myös, mikä tässä on niin kuin hyödyllinen tietolähde. Sitten Kela tuottaa näitä etuustilastoja ja tietoja sairausvakuutuskorvauksista ja käyttäjä-asiakasmääristä. Sitten on erilaisia tutkimuksia, selvityksiä, paikallisia arvioita. No me tehtiin nyt tämmöinen taulukointi tai kuviointi, mitä se kustannuspotti voisi nykyään olla. Mä korostan tässä vaiheessa, että tämä on tämmöinen esimerkin omanen jaottelu. Tämä ei ole tarkoitus, että jotenkin tämän perusteella lähdetään maakuntiin sitten viemään sitä jaottelua. Ja toisaalta niin tämä kuvaa nyt enemmänkin sitä niin kuin nykytilaa ja nykyjärjestelmää ja sen mukaista jaottelua. Toinen on myös, että miten tuo ikärajaus tässä arviossa tullaan tekemään, että meillä oli tässä nyt alle 26-vuotiaiden sote-palvelut. Toinen vaihtoehto, että otetaan alle 18-vuotiaat pelkästään tai muuten. Meidän tämän arvion mukaan niin nämä sote-palvelujen kustannukset oli yhteensä 3,2 miljardia euroa, joka on noin 12,5% kuntien sote-kustannuksista. Ja tämä jakaantuu niin, että terveydenhuollon puolella on 1,9 miljardia ja sosiaalihuollossa 1,3 miljardia euroa. Tämäkin jako on tavallaan aika karkea, että mitkä loppuviimein on terveydenhuolto ja mitkä sosiaalihuoltoa, mutta että on sieltä kuntatalouden pohjalle siltä osin rakennettu. No, tuosta terveydenhuollosta niin suun hoitoon menee noin 200 miljoonaa, perusterveydenhuoltoon 700 miljoonaa ja erikoistason hoitoon noin miljardin verran. Ja sosiaalihuollon puolella niin erityisesti lastensuojelun laitos ja perhehoito on siellä se isoin kokonaisuus, noin 700 miljoonaa. Ja lastensuojelun avohuollossa 250 miljoonaa. No, sitten jos arvioidaan eteenpäin, toi kuvasi sitä niin kuin nykytilaa, mutta jos siirrytään vähän ajatuksessa eteenpäin, että miten nämä LAPE-palvelut voisivat näyttäytyä tässä sote-uudistuksessa, niin me on pyritty arvioimaan, miettimään siltä kantilta, että miten ne tulisi menemään tuossa uudessa sote-rakenteessa, miten nämä kustannukset ripotellaan sinne ja miten ne näyttäytyy siellä. Ja erityisesti huomioiden nyt myös tämän valinnanvapausmallin, että miten nämä palvelut, miltä osin ne jää maakuntiin, maakuntien liikelaitoksille ja miltä osin sitten suoraan valinnan palveluihin tai asiakasseteliin tai henkilökohtaiseen budjettiin. Ja valtaosa tästä 18,5 miljardista tai siitä osuudesta, mikä lasketaan LAPE-palveluihin siitä, niin näyttäisi jäävän maakunnille, eli ei ole menossa tänne niin sanottuun markkinatoiminnan alle. No sitten täällä on nämä tulevat OT-keskukset, niin ne taas toimii siellä viidellä yhteistyöalueella. Ja se tulee perustumaan maakuntien väliseen sopimukseen. Siellä sopimuksessa sovitaan myös siitä toiminnan rahoituksesta. Ja siinä sopimuksessa on keskeistä sit se, että se pitää olla kaikki yhteistyöalueen maakunnat hyväksyy sen sopimuksen ja toimintamallia, miten se toiminta tullaan rahoittamaan. Eli se pitää yhdessä sitten sopia ja neuvotella. Sitten mitä täällä
Osa potista tosiaan jakaantuu sitten tänne sote-keskuksiin ja hammashoidon palveluihin. Tosin lasten ja nuorten osalta niin se on linjattu, että se jää maakuntien toiminnaksi, eli ei olisi tulossa tänne niin sanotun valinnanvapauden piiriin. Vähän tuolla samalla ajattelulla, missä meillä oli tuo aikaisempi kuvio, niin lähdetään tässä nyt sitten liikkeelle. Eli meillä on tuossa yläpuolella kuvattu nykytilaa, eli siellä on Manner-Suomen kuntia 295 kappaletta, lisäksi kuntayhtymät, sairaanhoitopiirit, ervat ja palvelut, jotka sinne kuuluu, niin siirtyy nyt 2020 alkaen 18 maakunnalle. Ja näille yhteistyöalueille, niin miten tämä nyt sitten näyttäytyy jatkossa. Lisäksi täällä on toki sitten tämä asiakkaiden rooli, joka tulee jatkossa myös näyttäytymään entistä enemmän. Tuonne kuvion oikeaan reunaan on laitettu tämä säästöpotentiaali kautta säästötavoite, mikä tähän sisältyy. Niin kuin sanoin, niin se on leivottu sisään sinne maakuntien rahoitusmalliin, mutta toki se täytyy tulla täältä sitten toiminnan kautta, niin uudenlaisten toimintamallien kautta päästään siihen todelliseen kustannussäästöön tai kustannusten kasvun hillintään tarkemmin ottaen. Mutta joka tapauksessa niin nämä pitää sitten saada loppuviimein tasapainoon se tuleva rahoitus ja sitten tämä kustannuspuoli. Ja tässä on nyt tämmöisenä omana kohtanaan nyt jätetty tämä Kelan korvaukset ja etuudet. Mutta tosiaan, jos arvioidaan nyt sitten nämä euromäärät, sirotellaan tänne näihin eri laatikoihin, niin kuten sanoin jo aikaisemmin, niin tämä on hyvin tämmöinen karkean tason arvio vielä tässä vaiheessa, miten se voisi mennä. Ja tosiaan niin ilolla otetaan vastaan tämmöisiä arvioita, mitä nyt Pohjois-Pohjanmaallakin oli tehty, niin se hyödyttää meitäkin tässä arvioinnissa, että miten nämä LAPE-palvelut tulee täällä sitten, jaotellaan jatkossa näihin laatikoihin. Mutta tosiaan tässä vaiheessa niin on arvioitu, että maakuntiin menisi noin 2,7 miljardia siitä 3,2 miljardin LAPE-osuudesta ja yhteistyöalueelle noin 0,5 miljardia euroa. Ja siitä 2,7 niin näihin sote-keskuksiin, eli tänne niin sanotun valinnanvapauden alle, niin 0,4 miljardia ja maakunnan liikelaitoksiin niin 2,3 miljardia euroa. Ja tuolla on nyt kysymysmerkeillä asetettu muutamaa kohtaa noita säästöjä, ja toki se koskee nyt tuota kokonaisuutta, että ei nyt pidä ymmärtää niin, että ne säästöt koskisi vaan noita kahta laatikkoa, missä ne tässä kuviossa nyt on aseteltu, mutta että niitä nyt sitten arvioitava jatkossa, että miten ne sitten kohdentuisi. Mä en tässä yhteydessä nyt lähde sitä sitten sen enempää spekuloimaan, että mistä se säästö pitäisi tehdä tai mihin se kohdentuisi. No siinä lyhykäisyydessään hyvin karkealla mallilla siitä, että miten tämä niinku, miten nämä LAPE-kustannukset näyttäytyy ja miten ne pitäisi saada paremmin näkyviä ja arvioita siitä, että miten ne tulee jakaantumaan tuolla uudessa maakuntamallissa. Jatkoaskeleista sen verran, että tosiaan niin tämä valinnanvapauslakiehdotus on tällä hetkellä lausunnoilla. Lausuntokierros loppuu joulukuussa ja tavoitteena on, että sote- ja valinnanvapauslainsäädäntöön viedään eduskuntaan ensi keväänä, jonka jälkeen se etenisi niin, että se astuisi voimaan vaiheittain 2020 alkaen.
Kuten jo totesin, niin monikanavarahoituksen yksinkertaistaminen ja asiakasmaksu-uudistus on työn alla, ja niistä odotetaan nyt tässä talven aikana esityksiä. No sitten mikä tässä on tämän Lapen kannalta, mitä tuossa jo aiemmissa kommenttipuheenvuorossakin viitattiin tähän indikaattorityöhön, niin meillä on menossa tämä maakuntien palveluluokitustyö ja taloustiedon keruun valmistelutyöt, niin ne tulee olemaan varmasti niin kuin merkityksellisiä myös tämän LAPE-työn kannalta. Eli siellä on tulossa aika paljon muutoksia verrattuna tähän nykyiseen kuntien talous- ja toimintatiedon keruupohjaan. Sitten meillä on tulossa nyt tämän talven ja varsinkin ensi kevään aikana maakuntatalouden simulointiharjoitus, missä yhdessä se on enemmänkin harjoitus kuin simulointi, eli harjoitellaan tätä tulevaa ohjausprosessia yhdessä maakuntien kanssa ja meidän ja VM:n välillä. Ja tässä on myös THL mukana. THL tuottaa maakuntakohtaista arviota siitä toiminnasta ja rahoituksen riittävyydestä. Ja keväällä käydään sitten neuvotteluja meidän ja maakunnan ja VM ja maakunnan välillä tästä maakuntataloudesta ja palvelujen saatavuudesta ja rahoituksen riittävyydestä. Eli tämä on niinku sekä meille että uskoisin maakunnille hyvä paikka harjoitella tätä tulevaa toimintaa. Et tässä kohtaa ei vielä rahoja varsinaisesti jaeta, vaan tämä on tämmöistä simulointia, miten se tulee jatkossa menemään. No sitten tästä LAPE-puolesta vielä niin tosiaan niin jatkossa varmaan keskeistä arvioida nyt sitten valinnanvapausmallia, miten se tulee näyttäytymään tämän niin kuin LAPE-muutosohjelman mukaisen palvelurakenteessa. Eli miten esimerkiksi noi sote-keskusten mukainen palvelu sovitetaan yhteen näiden LAPE-palveluiden uudenlaisten toimintamallien kanssa. Kuten sanoin, niin siellä on sen nykyisen esityksen mukaan, niin valtaosa niistä palveluista on jäämässä sinne maakuntiin, että ne ei olisi tulossa tämän niin sanotun valinnanvapauden piiriin, niin miten se näkyy sitten tässä LAPE-muutosohjelman mukaisessa rakenteessa. Onko siellä semmoista palikkaa, mitä pitää sitten vielä jatkotyöstää ja yhteen sovittaa. Mutta sitten tämä kustannusten arviointi ja lapsibudjetointi, niin se on niinku semmoinen puoli, missä tosiaan niin mielenkiintoista seuraa nyt, että mitä maakunnissa jatkossa tapahtuu. Ja tuommoinen, mitä aiemmin Pohjois-Pohjanmaakin tuossa esitteli niitä laskelmia, niin ne on sitten varmasti semmoista maakuntakohtaista taustatietoa, mitä tullaan jatkossa sitten aina niissä vuosittaisissa neuvotteluissa käyttämään hyväksi, kun arvioidaan sitä palvelujen saatavuutta, riittävyyttä ja rahoitusta. Eli tältä pohjalta niin kannustan kyllä jatkossa myös muita maakuntia niin vastaavanlaiseen toimintaan. Kiitos. Suuret kiitokset Antille. Tämä oli erittäin hyödyllistä tietoa ja näiden avulla voitte sitten siellä maakunta sote-valmistelussa aina vedellä hihasta sopivia johtajia, että milläs mallilla nämä asiat on teidän maakunnassa. Mutta Suvilla oli puolustuksen puheenvuoro. Joo, kiitos. Aha, oliko se sama asia? Joo, kiitos paljon Pohjois-Pohjanmaalle näistä laskelmista. Ne on erittäin ansiokkaita, mutta mä esittäisin vakavan huolen siihen, että miten sitten se miinuslaskelma niin kuin toteuttaa LAPEn tavoitteita. Et meillä on LAPEssa tavoitteena, että oikea-aikainen palveluiden saatavuus on parantunut, kun tuen painopiste on siirtynyt korjaavista palveluista kaikille yhteisiin ja ennaltaehkäiseviin palveluihin sekä varhaiseen tukeen ja hoitoon.
Et musta on niinku tosi vakava asia, jos käydään niinku tässä vaiheessa miinustamaan niinku näistä universaaleista ehkäisevistä palveluista. Annetaanpa ennen sinua kuitenkin, että Suvi nyt sanoo, että ehkä on niinku kuitenkin reilumpaa, että hän kertoo, että mitä, koska ne oli aika karkealla tasolla, että ei aleta tavallaan nyt tässä oikeudenkäyntiä käymään niinku Suvi. Joo, mä siis pahoittelen ensinnäkin, jos mä oon kertaakaan maininnut sanan säästö, vaan juuri niin kuin tässä Anttikin totesi, kustannusten kasvun hillinnästä on kyse tietysti meidänkin maakunnassa. Ja nämä oli äärettömän karkealla tasolla laitettu se, miten me se 3,5 miljoonaa 7 vuoden aikana niin kuin tavoitellaan, mistä kokonaisuuksista se kustannusten kasvun hillintä saada aikaa. Ja meillä sen, mikä oli sen, mihin Matti ilmeisesti kiinnitti huomiota, juuri se kodin ulkopuolelle sijoitetut, sillä kohtaa oli se -2 miljoonaa. Ja missään vaiheessa ei olla meillä, sä taisit mainita ihan henkilöstön irtisanomiset tai tämän tyyppiset siinä taustalla. Sellainen ei ole meillä niin kuin ollut missään vaiheessa puheessa, että siis vähennettäisiin henkilöstöä sieltä. Me tehtiin tänne taustalle varmaan 140 niin kuin indikaattorihakua, jotta me päästiin sitten tähän tulokseen, minkä tuossa tosiaan karkealla tasolla esitin. Ja muun muassa yksi semmoinen erinomaisen huomioarvoinen asia oli se, että meillä on näitä ympärivuorokautisia siis laitoshoidon, perhehoidon sijoituspaikkoja nuoria, lapsia ja nuoria kohden ihan ylivoimaisesti eniten koko maassa. Eli meillä oli niitä siis hurja määrä, joista vielä 97% taitaa olla niin kuin yksityistä perhehoitoa. Näitä julkisiahan on erinomaisen vähän olemassa. Eli tämä oli yksi asia, joka laitettiin sinne tavoitteeksi. Se 2 miljoonan säästö, mikä nyt näkyi sillä kohtaa, muodostuu hyvin monesta eri asiasta siellä toimintamallimuutoksessa. Juuri näissä kirjauksissa, minkä tuossa toitkin esille, että se on ollut meillä silmällä, siis sitä silmällä pitäen on tämä tehtykin. Eli sinne on niin kuin hyvin moneen eri kohtaan. Vaikka siihen perheiden ohjaukseen, neuvontaan, perheneuvolatyöhön, sinne lisäyksenä sitä varhaisempaa tukea, palveluita. Ja me saatiin siinä meillä on sen lisäksi tehty tämä paljon palveluja käyttävien tämmöinen analyysi siellä myöskin, ja sieltä tunnistettu ne kohdat, missä olisi palveluohjauksella ollut jo paljon varhaisemmassa vaiheessa siis se paikka. Ja tarve, ja näissä kunnissa, joissa pisimpään sitä lapset puheeksi -toimintamallia on ehditty toteuttaa, siellä tehtiin tässä seurannassa nämä samantyyppiset huomiot, ja meillähän on muutama kunta, joka pystyi palauttamaan, niin harvinaista kuin se on, niin myöskin sote, niin kuin kuntayhtymissä vielä sitten niistä sote-kustannuksista vuoden jälkeen, ja Raahe oli yksi näistä esimerkkeistä. Siellä väheni 30-50% myöskin siis lähetteiden määrä lasten psykiatriaan. Hoitojaksot ne lyhenivät osittain, ja se eri niin kuin uusien asiakkaiden määrä ilman, että siellä yhtään vähennettiin esimerkiksi psykiatrian tarvetta niiltä, joilla se selkeästi oli olemassa, niin niitä uusia eri hetuilla tulevia, niin nekin sieltä tunnistettiin ja perkattiin. Ja me ollaan tehty tämä kaikkien kuntien kohdalla vielä tämä tarkastelu erikseen. Mutta me sillä painopisteen muutoksella niin kuin pystyttiin nyt 5 vuodessa osoittamaan kuitenkin se, että se oikea-aikaisuus, se ennaltaehkäisevän panostaminen, niin ne on ilman, että siellä on varsinaista sitä säästöä näkynyt, niin ne on vaan toteutuneet niiden perheiden kohdalla. Että siinä kuvassa, mikä mulla oli tuolla, niin tähän 2 miljoonan kustannusten kasvun hillintään, niin tulee hyvin monesta eri kohdasta sitten se, mikäli niissä onnistumme, niin kuin mä korostin siellä monta kertaa, että mikäli me näissä onnistumme, niin silloin Pohjois-Pohjanmaalla voidaan päästä tähän kustannusten kasvun hillintään. Mutta siellä se on se mikäli, että paljon pitää tehdä todella paljon niin kuin varhaisemmassa vaiheessa. Me vältyttäisiin tämmöisiltä tragedioilta, mikä on tässä vastikään meille Porvoon muodossa tullut esiin. Sieltä. Kiitos. Mä oon Päivi Lyhykäinen, OAJ:sta erityisasiantuntija.
Kiitos näistä aikaisemmista puheenvuoroista. Tässä on puhuttu lasten ja lapsen oikeuksista. Lapsella, joka ikisellä lapsella on oikeus saada opetussuunnitelman mukaista opetusta joka ikisenä koulupäivänä. Ja mua vähän nyt huolestuttaa, että tässä puhutaan sote-puolen asioista koko ajan. Ei ollenkaan sitä sivistystehtävää nosteta sieltä ykkösasiaksi. Siellä tehdään ihan hirvittävän paljon työtä jokaisen lapsen eteen, joka ikisenä päivänä. Ja tällä hetkellä siellä on niin paljon korjattavaa, jo ihan siellä perusrakenteissa, rahoituksessa. Puhutaan erityisopetuksesta, aamu-iltapäiväkerhosta, valmistavasta opetuksesta, psykologi-kuraattoripalveluista. Nyt näissä dioissa ei näy ollenkaan mitään sivistyksestä. Mua vähän kauhistuttaa myös nämä leikkaukset. Mä puhun leikkauksista, en säästöistä. Ettei ne vaan ne 3 miljardia nyt sitten tule tulevaisuudessa menemään kuntien rahapussista. Eli toivon, että siihen kiinnitetään vahvaa huomiota. Ja kuntien tehtävä tulevaisuudessa on se sivistystehtävä. Että kyllä tässä, jos me mietitään niin kuin lasten oikeuksia, niin kyllä se sivistys pitää siellä 80% näkyä myös näissä tässä työssä, jota tällä hetkellä tehdään. Mä olisin tuosta johtamisesta halunnut sen verran sanoa, siinä oli aluksi johtamisasiasta. On äärimmäisen tärkeää, että se johtaja on hyvä ja hän on taitava ja oman asiansa osaaja. Eli sote-puolella on sote-puolen johtaja, sivistyspuolella sivistysjohtaja. Eli tämä tulisi ottaa tässä suunnittelussa vahvasti huomioon. Sitten minua ihmetytti toi, että te olette laittanut siellä Pohjois-Pohjanmaalla nämä erityiset sinne omaksi pallukaksi, se oli tuossa oikeassa reunassa. Mua ihmetyttää se kovasti, koska siellä puolella on hyvin paljon sitä opetustyötä. Että se on nyt maakunnilla, OT-keskuksissa, miten otetaan huomioon sivistyspalvelut siitä, kun tällä hetkelläkin on vaikeaa sen perusopetuksen antaminen tai sen oppilaan oikeuden toteutuminen, kun lapsi on sairaalahoidossa. Muun muassa on se sitten avohoitoa tai ihan itse siellä sairaalassa. Ettei nyt vaan kävisi vielä huonommin. Ja sitten mä olisin halunnut tuosta uusien toimijoiden ja moniammatillisesta yhteistyöstä sanoa sen, että kun meillä on vielä aika paljon siellä sivistyspuolella työtä ja tehtävää, että se rahoitus saadaan kuntoon, niin tehdään se ensin ja sitten otetaan sinne lisäksi niitä muita toimijoita. Nyt on sivistysvaliokunta sanonut 26.10. vai milloin se oli, että esiopetukseen kokeilu, että opettajan, lastentarhan opettajan tilalle palkataan psyykkari. Se kuulostaa aika hurjalta. Mielellään opettajat tekevät yhteistyötä, mutta se ei voi olla pois opetuksesta eikä opettajan työstä. Ja sitten vielä ehkä viimeisenä sanon indikaattoreista. Jonkun verran on niitä vilkassut aikaisemmin ja mä toivoisin, että sivistyspuolen indikaattoreina olisi muun muassa erityisopetus ja sen toteutuminen ihan siellä joka ikisen lapsen kohdalla, joka sitä saa. Siellä pitää olla AP-IP-toiminnan indikaattorit, jopo kymppiluokkien indikaattorit ja psykologi-kuraattoripalveluiden indikaattorit. Ja sitten jos halutaan varhaista puuttumista, niin en suosittele tämmöisestä ehkäisevän sosiaalityön isoista leikkauksista. Kiitos. Noin, kiitoksia. Siinä tuli paljon asiaa. Suvi, teidän tavallaan, mä kysyn sulta, että minä ymmärsin, että teidän koko konsepti niin kuin perustuu tähän sivistystoimeen ja soteen hyvin tiiviseen yhteistyöhön. Onko mä ymmärtänyt väärin? Ei kun ihan oikein. Minulta pyydettiin tänne nimenomaan, että tähän sote-valmisteluun, kuinka meillä LAPE on siellä mukana. Siksi minä en edes nyt pyrkinytkään näyttämään sitä, mitä me tehdään nimenomaan. Me tehdään painopisteenä koko maakunnan tässä LAPE-kokonaisuudessa, ennen kaikkea siellä varhaiskasvatuksessa ja koulussa se meidän koko työ hyvin universaalilla tasolla. Mutta miten me ollaan huomioitu tämän soten, tämä kansallisesti asetettu haaste, niin sitä pyrin tässä avaamaan. Sitten mitä oli se, sä kiinnit huomiota siihen pallukkaan siellä oikealla. Nämä on meillä kaikilla LAPE-hankkeilla, ne 4 kehittämiskokonaisuutta. Kuvasin vain sen, kuinka ne meillä on sen toimintakulttuurin muutoksen alla.
Meillä palveluohjaus, se oli siinä keskellä isolla lukipunaisella, menee yli kaikkien kehittämiskokonaisuuksien ja se on se avainasia. Me kiinnitetään meillä Pohjois-Pohjanmaalla erityisen iso huomio näihin yhdyspintapalveluihin. Ollaan ennen kaikkea rakentamassa sitä tulevaisuuden kunnan lapetyötä, mutta meidän on vaan huomioitava tämä sote-valmistelu ja me halutaan tehdä se yhdessä niiden kanssa, jotka sitä tekee. Myöskin sitten sen lainsäädännön uudistamisen, rakenneuudistamisen puolella. Eli tästä oli kyse. Ja nyt huomaan, että niille tuleville maakuntakäynneille tai meidän yhteiselle kohtaamiselle, niin sitten on tarpeen avata todellakin näitä tavoitteita ja näitä sisältöjä, jotta ei jää väärin ymmärrystä. Siis kaikki kritiikki ja kommentit on äärettömän tärkeitä, silloin pystyy ajattelemaan etenkin paljon laajemmin. Mutta en tunnista noita, että me oltaisiin jotenkin yliviivattu tai oltu huomioimatta noita huolia, mitkä tässä tuottiin. Joo, ja sitten tietenkin täytyy huomioida, niin kuin Antti sanoikin, niin Antin ne rahavirrat, nehän koski vain sote-palveluita. Että Antti on sosiaali- ja terveysministeriössä näitä nimenomaan niin kuin siivilöi niitä rahoja, että mitkä sitä kunnan budjetista siirtyy sinne sote-maakunnalle. Mutta sittenhän sinne jää, että jos sieltä siirtyy ne LAPE-rahoja alle 26-vuotiaille oli 3 miljardia, noin. Niin sitten me voidaan niinku laskea sillä, tällä Pohjois-Pohjanmaan laskennalla, että jos se kerrottaisiin 4, eli 12 miljardia, niin me päästäisiin aika lähelle sitä, eli 12 plus 3, 15. Saattaa olla niinku semmoinen hyvin karkea laskelma siitä lasten palveluiden sote-kokonaisuudesta. Että meidän täytyy koko ajan niin kuin itsekin vähän harjoitella sitä, että mistä me aina puhutaan. Mutta se, ja toivotaan, että joskus jossain kohdalla saadaan OKM:ltä vastaavia laskelmia kuin Antti, mutta siellä ei ole tavallaan tämä maakuntareformi menossa, että heidän ei tavallaan tarvinnut niin kuin tehdä laskelmiansa uudelleen. Toki tämä JHS-luokitukset vaikuttaa myöskin sitten sinne opetustoimen luokituksiin. Se saattoi tavallaan vähän niin kuin vaikuttaa tähän kuvaan, että miltä tämä painopiste näytti. Mutta lähdetään nyt syömään ja pohdiskellaan näitä asioita, mutta mä semmoista vähän haluaisin vielä teitä haastaa, että jos ihan hetken olette paikoillanne, että kun meillä kuitenkin on siellä tavoitteissa se, että hyvinvointi paranee, mutta myöskin kustannuksia hillitään. Niin meidän täytyy niin kuin miettiä, että oltiinko me oikeasti sitä mieltä, että kustannuksia hillitään. Vai että aiheuttaako se meillä heti semmoisen, että apua, että nyt joku menee pieleen, että tämä raha ei saa pienentyä. Että miten me niin kuin voidaan saavuttaa se. Mä en sen itsekin niin kuin tunnista, että alkaa niin kuin pelottaa, että mitä tämä tarkoittaa. Mutta että luotetaanko me siihen, että niitä toimintatapoja, toimintakulttuuria muuttamalla oikeasti se ihmisten ja lasten, nuorten, perheiden saama palvelukokemus voi muuttua paremmaksi. Ja samalla ne siihen käytetyt rahat, kustannukset vähenee. Että se on ollut joissakin kunnissa, ainakin niin pienessä mittakaavassa mahdollista. Ja mä oon ymmärtänyt, että Pohjois-Pohjanmaalla että tosiaan sillä lapset puheeksi toimintamallin käytöllä niin toimintakulttuurin muutoksen välineenä myös niin koulussa, varhaiskasvatuksessa teillä on sieltä Raahesta näyttöä siitä, että näin on käynyt. Ja olette tavallaan monistanut sitä, että et sillä tavalla niin kannattaa miettiä, että hetkinen, että mites me tämä tehdään, että jos oikeasti sinne maakunnalle ei tule yhtään lisää rahaa. Että vaikka me kuinka toivottaisiin, että ne tulee ne, mitä Antti sanoi, niin ne kustannusvakioidut rahat ja sitten kunnassa on se 4/5 siitä lasten perheiden palveluista, niin se, että niin jos Pohjois-Pohjanmaan pitäisi alkaa niin kuin säästää sieltä lastensuojelusta ilman, että teillä on mitään yhteyttä, kumppanuutta sen kuntien koulutoimen kanssa, niin se on mahdoton tehtävä. Se johtaa siihen niihin ikään kuin väkivaltaisiin leikkauksiin, mutta niin kuin yhdessä kumppanuudessa sen kuntapäättäjien kanssa, että mitä siellä koulussa tehdään, mitä varhaiskasvatuksessa tehdään, mitä harrastuksissa tehdään, että jokaisella lapsella on se turvallinen kasvuympäristö, niin voidaanko sillä oikeasti päästä tämmöisiin tuloksiin? Että tämä oli tosi hyvä keskustelu ja niin kuin, tavallaan miettiä sitä ja puhua, että voiko se olla mahdollista vai onko se niin kuin toiveajattelua. Kiitoksia.
Joo, eli tämän lisäksihän me ollaan kerätty asiakaspalautetta nyt ihan vastikään tuoreeltaan, mutta myöskin sen LP-työn aikana jo ennen Lapea, ja niiden tulokset on olleet vielä yhdensuuntaiset. Eli tuntuu, että silloin ei voi olla kuin oikealla tiellä, jos se palaute on sieltä suunnalta samanlaista. Yhtä lailla henkilöstön palautetta sitten otetaan vastaan, mutta asiakaspalaute on tietysti tässä erinomaisen tärkeässä asemassa. Suuret kiitokset teille. Tämä oli erittäin hyödyllinen aamupäivä. Ja nyt ansaitulle lounaalle.